Matkamme alkoi 28. helmikuuta, jolloin lähdimme kohti Helsinki-Vantaan lentokenttää, josta lentomme Delhiin lähti kello 18. Lento saapui Delhiin seuraavana aamuna kello 6. 29. helmikuuta meni aikaero rasituksesta toipumisessa sekä kaupunkiin tutustumisessa. Kävimme muun muassa tuk-tuk-ajelulla niin tutustumassa kaupunkiin kuin totuttelemassa vasenkätiseen liikenteeseen. Kävimme samalla optikolla tilaamassa uudet silmälasit, jotka tulisimme hakemaan matkan päätyttyä. Ensimmäinen maaliskuuta tutustuimme aamupäivän hieman lisää kaupunkiin. Pääosin kävelimme samoja katuja kuin edellisenä päivänä. Kävimme myös syömässä lounasta edellisenä päivänä hyväksi toteamassamme ravintolassa. Lounaan jälkeen suuntasimme takaisin hotellille. Paluumatkalla hotellille löysimme kadun, joka oli täynnä erilaisia hierontaliikkeitä, joten päädyimme käymään testaamassa niistä yhtä. Tutustumiskierroksemme aikana loput ryhmäämme kuuluvista olivat saapuneet hotellille. Lepäsimme hetken ennen kuin lähdimme hotellin aulaan täyttämään viimeisiä paperijuttuja moottoripyöriä varten. Kun ne saatiin tehtyä, lähdimme ensimmäiselle yhteiselle illalliselle paikalliseen ravintolaan. Toinen päivä maaliskuuta lähdimme heti aamupalan syötyämme kaupunkikierrokselle. Delhissä asuu 30 miljoonaa asukasta, joka tekee kaupungista maailman toiseksi suurimman. Vain Tokio pääsee edelle 39 miljoonalla asukkaallaan. Intian 1,5 miljardista asukkaasta noin 2% asuu Delhissä. Ensimmäisenä etappina oli hindutemppelillä käynti, jonka jälkeen kohteemme oli muslimien Jama Masjid-moskeija. Tämä moskeija on yksi Intian suurimmista moskeijoista ja se on rakennettu vuonna 1656. Sitä kutsutaan myös perjantai-moskeijaksi. Lisänimensä mukaisesti kaupungin asukkailla on tapana kokoontua sinne kuuntelemaan perjantai-rukous. Tähän rukoukseen osallistuvat vain miehet ja se on viikon pyhin rukoushetki. Maassa 80% väestöstä on hindulaisia sekä 14% muslimeja. Moskeijalta matka jatkui Delhin suurimpaan nähtävyyteen Red Fortiin. Se on punaisesta hiekkakivestä rakennettu suuri linnoitus, jonka muurien ympärysmitta on noin 2 kilometriä ja korkeus 23 metriä. Linnoituksen on rakennuttanut 1600-luvulla Shah Jahan, joka rakennutti samoihin aikoihin myös Taj Mahalin ja Jama Masjid-moskeijan. Hän oli Intian 5. Mughal-keisari ja hän rakennutti Red Fortin uudeksi pääkaupungikseen. Hän rakensi sen vanhan linnoituksen Salim Grahin viereen, jonka rakensi Islam Shah Suri vuonna 1546. Seuraavana oli vuorossa India Gate. Se on tunnettu aiemmin nimellä All India War Memorial ja se on sodan muistomerkki 74 000 Intian armeijan sotilaalle, jotka kuuluivat ensimmäisessä maailmansodassa vuosina 1914–1921 sekä kolmannessa Anglo-Afganistanin sodassa. Samalla reissulla kävimme myös lounaalla. Illalla saimme vielä matkanjohtajaltamme infoa, miten Intiassa ja Nepalissa kuuluu moottoripyörillä ajaa. Että seuraava kaveri näkee mihin käännytään. Jos risteys on hyvin selkeä, niin silloin mennään suoraan, jos se on ihan näin, vaikka ei siinä ole kaveria, voi mennä. No, mutta kyllä mä täällä Intiassa nyt merkkaan lähes kaikki risteykset. Täällä on niin paljon sitä ristikkäistä liikennettä ja muuta, mutta se on niinku teidän ainut juttu se merkkaaminen. Että pidätte huolen, että seuraava näkee mihin lähdetään.
Tuntuu niin tyhmältä, mutta on käynyt näillä, että ei jäädä siitä tupakalle. Pidetään omaa tupakkataukoa siinä vaiheessa. Haaloitte nimittäin yli puoli tuntia, kun yksi oli jäänyt tupakalle. Sanoi, että kun hän ei ollut niin ajettu, että ei hän ole ehtinyt tupakkaa vetää, niin hän jäi tupakalle. Niin. Mutta mä karkeasti tunnin välein pidän taukoja. Että tupakkamiehille se pitäisi riittää. Hyvä, ja se riittää varhaalla eturauhasvaipaselle, joka musiikkaa. Ja kovaa ei ajeta. Ja nyt sitten kerron tästä ajamisesta. Eli se on hyvin ennakoitavaa. Te voitte suhteuttaa sen siihen, kun te kävelette ruuhkaisella kadulla, niin kuin täällä tai missä tahansa. Niin tehän ette törmää ihmisiin kävellessä. Te näette, mihin suuntaan se on menossa, niin te menette vähän. Sama pätee täällä liikennevälineissä. Et se on sillä lailla ennustettava, että luette sitä. Niitä tulee ristiin rastiin ja joka suunnasta. Mutta ei äkkinäisiä liikkeitä mihinkään suuntaan. Että semmoinen rauhallinen se liike. Että ei tehdä mitään koukkuja eikä sellaisia, koska silloin helposti kolahtaa. Että semmoista ennustettavaa ajoa. Ja sitten kun käännytään tai johonkin, niin ei sitä meille tyypillistä, että katellaan näin, vaan sitä vaan mennään hitaasti sinne virtaan. Koska täällä jos käännyt kattoo näin, niin sitten on joku edessä. Elikkä mitä täältä sivusta havainnoitte ja peilistä, mutta ette kadota sitä katsetta sieltä edestä. Koska siellä tulee kaiken näköistä. Et se on niinku se. Ja täällä kun vaan lähtee, niin ne väistää sieltä. Et jos sä jäisit meidän tyylillä odottaa, niin sä odotat iltaa asti. Et se on jatkuvaa. Eli lähdette vaan rauhallisesti, ennakoivasti siitä liikkeelle kun käännytään tai muuta. Ja pysykää skarppina, kaikkea tulee. Ja hankalimmat tapaukset on siinä, että bussit ja muut lähtee ohittamaan teidän kohdalla. Niin te ajaudutte väliin.